Hirvi. Hampaaton läski on maistamassa täällä sääriöisen eväs kanaa Saisar räppiä. Räppiä tiedossa. Avaathanpas tästä räppi nyt ja vetäistään sitä sieltä esiin. Täällä näköjään kaksi kappaletta näitä. Tai yksi ja se on ilmeisesti puolitettu. Tuolta se näyttää siellä sisällä. No niin, sitten vaan niin maistamaan. Ei tämä mitenkään paha ole. On kuitenkin käytettä ihan mukavasti. Tähän Saisaria täällä on käytetty, onkohan Augustusta vai Mauritiusta vai ketä? Yhtään viisaammalta kyllä tunnu, että tuskin täällä ainakaan Saisaren Neroa on käytetty. Ihan hyvä, kun ei ole mitenkään hirmu kuivaa. Se on kuin semmoinen yöpaata, se on kello kohta 3 yöllä. Ei ole tullut nukuttua juuri ollenkaan viimeisen 2 päivän aikana. En tiedä, mikä taas valvottaa. Aavistuksen kuvaa tämän salaatin tynkään tuossa oli, mutta kyllä tämä pystyy syödä. Nyt tämä voi tälleen välipalaksi suositellaan. Minulle ainakin maistuu. Että noin kanapalatkin nyt aika isoja. Se ihan mukaan täyttävääkin. Pääskö se tuota toistakin syödä? Ehkä sitten saisi untakin tuossa, jos saa vähän mahaan täytettä enemmänkin. En mä muistaakseni mitään kuin halapaja ollut, mutta
ja helppoa syötävää. Ihan hyvä tämä itse reseptikin tässä. Hymiselle pehmosta ja ihan hyvä makukin. Kyllä se vaan tämmöisessä pitää aina jotain lihaa olla sisällä. Ei niitä vegeräppejä syö pirukaan vinkumatta. Joo, käykää vaan räppiä hakemassa, joumään. Sinne meni parempiin suihinkin. Arvonnaksi tälle voisi antaa peräti 4/5. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, otetaan vähän punaista maitoa. Oi. Tekipäs hyppy. Noin. Mukavat päivät kaikille. Se on morjes.